No, Mäkisen Matti tässä taas terve. Viikko on vierähtänyt ja taas olisi uuden pätkän aika tässä selitellä juttuja. Mä oikeastaan voisin tällä kertaa kertoa sellaisen asian, että mä näin tossa toissa päivänä, niin mä näin merkillisen näyn. Mä näin sellaisen asian, mä olin ajamassa autolla Tampereelta niin tonne mun vanhemmille. Vanhemmat asuu edelleen tuolla Loimaalla. Ja kun oli aika sellainen sateinen päivä, tihutti vettä oikeastaan koko matkan, kun mä ajoin Tampereelta sinne Varsinais-Suomeen päin. Niin siellä, kun mä tulin Loimaalle, Kanta-Loimaan, niin sen keskustan ohi ja ajoin siinä niin sen entisen Loimaan maalaiskunnan keskustaa kohti tai keskustaa päin, oli edelleen tosi sateista ja semmoista tosi harmaata ja synkkää. Niin yhtäkkiä siellä taivaan rannassa metsän takaa niin näkyi se Kanta-Loimaan kirkko. Ja se kirkon torni loisti niin kirkkaana ja häikäisevänä, että se ihan niin otti silmiin. Mä yritin ottaa siitä kuvaa epätoivoisesti. Otin äkkiä kännykällä koitin saada, mutta ei se oikein onnistunut. Ja mä mietin, että mistä se johtuu, että se loistaa niin kirkkaasti. Että onko siellä joku valoheittimet tai jotkut päällä, mutta sitten mä ajattelin, että ei valoheittimetkään voi loistaa niin kirkkaasti. Ja mä ajoin autolla sitten sinne tavallaan sen Kanta-Loimaan keskustan, eli Hirvikosken kautta. Ja siellä mä sitten huomasin, kun ajoin sitä Hirvikosken tietä sinne kirkolle päin, että aurinko paistoi tosi kirkkaasti. Siellä oli pilvessä semmoinen aukko ja se loisti tosi kirkkaasti just niin kuin sitä kirkkoa kohti, niin että se kirkko oli valaistu. Mä menin sinne kirkon lähelle ja koitin saada lähempää kuvaa, mutta samassa se pilviverho sulkeutui ja se oli taas samanlaista harmaata kaikki se mitä oli ollut. Mutta tietysti mä mietin sitä, että miksi mä näin semmoisen asian. Mä ajattelen, että mä näin sen takia, että tämä aika, mitä me eletään, niin tämä on vähän sateista ja usvasta ja pimeätä. On niin monenlaista asiaa niin kuin pinnalla tällä hetkellä maailmassa, että kaikki näyttää aika harmaalta ja synkältä. Ihan lähtien maailmantaloudesta ja nyt tästä Filippiinien katastrofista ja kaikki. Kaikki että on paljon sellaista synkkyyttä. Ihmisillä on myöskin saattaa olla omassa elämässään tosi paljon synkkyyttä. Mä ajattelen niin, että kirkko on se, jonka tulisi loistaa siellä pimeässä ja harmaassa. Sen tulisi loistaa niin kirkkaana. Kaikkien kristittyjen pitäisi loistaa kirkkaana. Eli kun Jeesus sanoi, että minä olen maailman valo, niin se, millä se Jeesuksen valo voi näkyä tässä maailmassa, on se, että kristityt oikeasti alkaa loistaa sitä Jeesuksen valoa. Ja mä ajattelen, että se tarkoittaa sitä, että ne, jotka Jumalan äänen kuulee, niin herkistää sydämensä ja alkaa oikeasti tehdä niitä tekoja, joita Jumala meiltä odottaa. Ja vaan sen kautta niin kun Jumalan kirkkaus, Jumalan rakkaus ja se valo niin kun pääsee loistamaan tähän pimeiseen maailmaan niin, että ihmiset voi hakeutua sen valon ääreen. Sitä mä ehkä ajattelen, että se tarkoitti. En tiedä, mitä se sun elämässä tarkoittaa. Onko se valo hukassa vai onko se valo sun sisällä, mutta että hae ja pyri siihen, että se valo voisi loistaa kirkkaammin. Sitä tämä aika tarvii. Tämmöisin ajatuksin sanon näitä juttuja ja toivotan sulle hyvää viikkoa. Hei hei!